Hyvää iltaa YouTube kanssa. Ajattelin tehdä tällaisen lauantai-illan pienen kyselypätkän tässä. Että kuka on ollut ja millä festareilla tähän mennessä? Pankaa tonne alhaalle kommenttia. Mä oon ite ollut Nummirokis yhtenä päivänä, Provinssirokis yhtenä päivänä, Vauhtiajolle meen 8 päivää ja sitten Solar Soundeille 8 päivää. Siinä olisi niinku tämän kesän festarit varmaan sit niinku vähän siinä. Mutta kirjoittakaa tonne alhaalle kommentteihin, kuka menee ja minne menee ja mikä on omasta mielestä paras festari. Mä tykkään ite Nummirokista, se on aivan jäätävän hyvä festari. Hyvä meininki, hyvää musaa ja mukavia ihmisiä. Mutta kerro minne sinä ja etenkin sinä olet menossa nyt kesällä tai oletko jo ehkä ollut jollakin festareilla? Oletko? Kerros minulle.